Okei, jatketaan sitten vähän Diabloa taas, mä uppaan niitä mun aikaisempia tupeen. Mitäs nyt näkyy tää Level Rankin luku kolmosessa, Seek of Bastion Keep. Ranki on 21-25 ja pelaaja 237. Ja tässä alueella 29 on niinku maksimi leveli tähän tarinaan, niin on. Ollaan me kai tarinan puolivälissä, mä en tiedä onko se Schools Actia sitten. Ja nyt toivon mukaan se 3 tai 4 pelaaja. Tai siis 3 tai 2. Jos on yksi vaan, niin mä en jaksa. Semmosin kestää liian pitkää. Eipä tiiä eikä. Kaikki on tommonen koukerotyyppi. Joku aasialainen vai? Ei. Mielellään mä haluaisin 2 pelaa, ja katsotaan uudelleen vielä. Vielä mä en tiedä miksi tässä on yhtäkkiä vähemmän. Onks kaikki vaan niin alhaisia vielä vai onks niin ylhäisiä leveleissä? Katsotaan uudelleen. No nyt tää mukaan syksyä lisää tullu, kokeillaan uudelleen. Eikä tää sessio aikana katu lisää pelaajia. No. Täällä ei kai niitä koukeroita. Olkoot. No sekin on priesti. Tai sama kuin minä. Hahmoluokkaustaan. No katsotaan, että miten tää menee. Toivottavasti tää paikka on vähän ärsyttävämpi kuin se aavikko. Eka alue oli ihan kiva ja... Tää aavikos mä sitä nyt pitänyt oikein. The keep's defenses cannot hold. En tiedä mistä syystä. Its soldiers are scattered, fleeing before Asmodan's onslaught, which rushes forth from Ariat Crater. Should the keep fall, Asmodan will claim the Black Soul Stone. If he does, there will be no hope for this world. The keep will stand. I will rally its defenders. Mistä se oli nuotio? Okei, nyt se laittoi se. Salvation has arrived. Go, you are needed below. Selvä. Tuo kaveri ei liiku mihinkään taas tämmöstä. Tylsää. The Black Soulstone's getting hotter, straining against me. They're whispering to me from inside. The demons within seek escape. Only your power can keep it from splitting apart, my daughter. It's a heavy burden, but the fate of the world lies in your hands. Hauska. Eikä se ole joku demoneiden maailma ton kivän sisällä, missä täällä ehkä siinä välivideossa. Kivimmä siis ja sisällänsä. Take guard. Someone's got to light those signal fires. It's not me. You heard the angel's command. Let the call sound forth. Bastion's keep shall not fall. Not fall. Can't copy. Mielenkiintoinen sotapuhe ei ollut. Lyhyt. Need more mana. Rähinä keskellä. I do not have enough mana. Need help. That is impossible. That is impossible. Impossible. Rakkele, mä heti kuolen. I need mana. I need mana. No joo, me nyt selvittiin siitä. Kävä alku. I do not have enough mana. Noi. Vähän tiukka vääntö heti alkuunsa. Mitäs täällä tapahtuu? Checkboard. We saw the signal fire. We must light the rest, but the demons swarm around them. Tää on niinku jota... Perkeleen puoli. Ja tää on tämmöstä lintuksen puolustusta. Näyttää vähän semmoselta alueelta. Mä kuolen näköjään tohon.
There is no way. I am hurt. Vittu. Heti kuoli uudella. Okei, okay, mä oon se tommoskin pannut hyödyntää. Sieltä jatkossa kattoo vähän ympäristöä enemmän. Tulee näitä ihmeanossa. Näin vahvoin nyt yhtäkkiä tuttu olla. Yksi kuollukkaan vielä. Perkele. Mitä? Just ei. No ei. Ei tätä pysty tälleen pelaamaan. Siis miksei tuo kuolee? Mitähän tämmönen peli on? Sää kuolee, demoni. Näin juu, näin. Onks noi resetoidu kumminkaan, vaikka menee pois? Ja pääkissä sit menee. Kai tulee vaan vipäkkaa sitten, jos kaikki kuolee. Kai se on. Tulee taas tämmönen ikävä tiukka vääntö. No, selvittiin. No. Ja mä luulen kyllä, että etitään nyt vaan porukka. Eiku hyvä. Vähän se pelaa. Eiku se just lähtenyt pois. The angels made glorious use of their great luminescent wings to outmaneuver the demon host and assail its commander. Frustrated by his near defeat, Asmodan began breeding winged demons capable of tearing the angels asunder. Demoneista. Level. Aha, se ei paljon auttaa. Otettiin kirousheksi. Mitäs muuta? Mä en nähny. Humanoid. Tunne. Mask on Pusa. Mikä oli asia? Compound. Ehkä mä en jäädyttää sitä. Tuli tommonen kumminkin, vaikka mä kuolin. Okei. Okay. Tämmönen. Summon the fetish, summon the transform. Olisiko kyllä vaikka tommosta. Mass. Confuse enemies and cause them to fight for you. Ei, toi on tautti. Mä en semmoista halu. Decoy exit clouds, cause to exit rain down and leave pools of the poison. Ja tää on vielä kiva. Täs muuta voodoosta. Aha, tämmönen. Aa, kato, joku uusi liike tolle. Need more time. Oi, kato. Okei, okay, nyt meillä on tämmösiä.
vaiheeni koirat tommoseen mieluummin. Aha. Se toi tommonen, että se häipyy hetken kuluttua. Summon fetish summon the transform enemies into chickens. Ai niin, tää oli se. Okei, joo, se on tommonen hetkittäin. Olisiko ne koirat sitten edelleen parempi? Varmaan jos on tommonen, että se ei pysy. Finally, your zombies will have to change to leave to health, clove, and they die. Yeah, mä otan tän mieluummin. Noi. Need more time. Niin. Elikkä meidän pitäis... Tai noita signaaliliekkejä kai se tytön 5 kappaletta. Missä he sitten ovatkaan? Varmaan täällä päin. Siitäkin vastusta. I do not have enough mana. Näin mukamat taso rikki. Pääkkä heti vai? Joku ötti aine linnakkeen kimpussa. Aha, okei, missä tytettiin yksi. I had long hoped that the demonic hellbearer was a fiction. A nightmare from the troubled minds of my ancestors. Just imagine. A demon taller than a castle tower who can wrench up endless minions from the depths of the hells. Surely our need people more are doomed if such an abomination exists. Okay, se oli vissiin toimista puhu äsken. Kiva jo alentaa. Tässä. Yeah. Okei. Okay. Hyödyntä mulle.